ladies and gentlemen, it's Boom Dude Army. Tehdään tänään olkapäitä, kunnon lämpärät olkapäillä aurinko. Tehdään todennäköisesti ystäviin ja siihen päälle superina lisää vipareita. Käytetään pystäriä vähän isommilla painolla ja tehdään vipareita vähän pienemmillä. Tykkään Anopressista. Anopress on mun olkapäille erittäin olkapääystävällinen. Olkapäät saa liikkua aika vapaasti ja se pieni kierto siinä aktivoi niin kuin etuolkapäätä, sivuolkaa. Se on mun mielestä ehkä rajumpi liike kuin perus pystypunnerus ja sen takia tykkään tehdä sitä.